Tervetuloa taas videoblogin pariin ja tässä nyt juuri ennen näitä MM-kisoja niin mietittiin tällaista, että kun nyt tosiaan MM-kisat alkaa, siis PDC MM-kisat ja sielläkin kaksi suomalaista pelaa vielä vastakkain, niin miettikääpä siellä meidän miljoonat katsojamme, miettikääpä siellä toisessa päässä, että kun te menette niin kuin te darts-ihmiset, kun te menette työpaikoillenne tai kouluihinne tai semmoisten kavereiden kanssa ulos tai muuta, jotka ei ole darts-ihmisiä, niin, oletteko te kertoneet tästä asiasta? Tai sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä saa tietää ehkä lajiin, mutta ettei silleen ajattele sitä. Niin, eli tässä nyt käytän niin kuin omaehtoista esimerkkiä, että kuinka niin kuin vähän ihmiset tietää ja kuinka paljon meidän pitäisi enemmän niin kuin olla, en halus käyttää sana aktiivinen, vaan sanotaan näin, että kun jos työpaikalla ja vaikka joku kahvipöytäkeskustelu, niin aika usein sitten siinä puhutaan vaikka, että no miten se Jyppi pelasi, tai miten se Kärpät pelasi, tai miten se Aino-Kaisa ei nyt jaksa hiihtää, tai mäkihyppy on huono. Niin silloin kun siinä on mukana darts-ihminen, jota meidän niin kuin katsojat tietysti suurimmat osalta ainakin on, niin siinä voisikin niin kuin, että mikä jääkiekko. Esimerkiksi mähän olen ollut intohimoinen jääkiekko seuraaja. Mä en ole tehnyt puoleen vuoteen Facebookiin yhtäkään jääkiekkoaiheista päivitystä, vaikka joskus olisi tehnyt mielikin. Et just silloin, että mä en niinku halua edes puhua siitä aiheesta, vaan mä haluan vaan laittaa darksia. No. Tietenkin se on vähän kärjistetty. No. Mutta siinä voisi vaikka niinku ottaa, että mikä Jyppi, että Komula ja Haavisto pelaa muuten vastakkain ensi sunnuntai MM-kisoissa. Ja tiedätkö, että MM-kisojen voittaja saa 200 000, niin mä luetsin aika moni, joka ei niinku laji sillä lailla tunne, hetkinen, että kyllähän tiesit, että sä käyt pelaa, että sä käyt jossain pupissa heittelee, mutta siis voiko siinä niinku jaata, niin että et, tuleeko sitä niinku jostain telkkarista, no valitettavasti Suomessa ei tule, mutta tässä on nettiosoite, mistä näkee ja näin päin pois. Ja muutenkin siis se, että mitä se laji on, että et kyllä mä ainakin siis meidän työpaikalla, jossa nyt se kohderyhmä ei ehkä ole niinku otollisena darts-henkilöitä, eli ammattikorkeakoulun opettajia, niin kyllä ainakin kun mä niinku rupesin puhua siitä, mitä kaikkea tulee touhuttua lajiparissa, niin kyllähän se keskustelu olisi loppunut ollenkaan. Kyllä ne oli hirveän kiinnostuneet. Mutta se on ihan, että olla kohteliaisuutta. No se voi olla. Mutta että se on varmaan, että onko ihmiset sitten, että ei se ole niin salonkikelpoinen tai jotenkin. Tai sitten kun se nimenomaan aina mielletään, sitten ei niin kuin mielheitin tämän esimerkiksi, että niin kuin normitikka, mutta kun se on vielä vähemmän niin kuin urheiluksi mielletään tai sellaista, mistä voi niin kuin jotain muutakin saada kuin päänsärkyä, että se niin kuin, sitä ei ihmiset ymmärrä, kuinka laajat kirjoista kuitenkin on kiinni, että siellä on niitä ihan ylä-alaosia. Niin. Kun ei se tarvitsisi, kun sanotaan, että jos 100 tai 200 darts-ihmistä, jotka ei ole aikaisemmin niin kauheasti puhunut siitä työpaikan, tai en ehkä puhunut vaan niin kuin omaa kautta, että kävin kisoissa, mutta en pärjännyt tai pärjäsin tai muuta, mutta niin kuin aika sitä sitten, että kuinka, millaisia mahdollisuuksia se oikeastaan on kysymys, niin ne puhuisi vaikka kaikki 10 ihmisellä keskimäärin, niin silloin 2000 ihmistä kuulisi, ehkä uutta ihmistä kuulisi. Niin äkkiä niistä nyt se 10% nyt vaikka ainakin katsoisi jostain netistä ja muusta, että mistä tässä nyt on kysymys. Ja jos niistä vielä se 10% vaikka rupeaa sitten pelaamaan, niin se on jo heti 20 lisää. Eli niin kuin tätäkin kautta se voi levitä se huomaa. Niin, eikä kukaan tee yhtään mitään lainausmerkeissä. Mutta se on varmaan siitä paljon kiinni, että nyt mä sanoin, että mikä minä kokeilin tumpata tätä sun ideaa, että kun alettaisiin puhumaan, että kun näkyy nämä hiihot ja kaikki näkyy telkasta, tämä ei näy, niin se on niin helppo, että jos olet yksin puhumassa, mutta jos sulla on vaikka pari kaveria, ketkä puhuu, niin se on paljon helpompi niin kun alkaa sitten levittää sitä ilosanomaa. Tai no, mä tiedän, ei mun kanavilla ainakaan jääkiekkokaan näyttää hetkellä, että paitsi noin maa on. Niin on mieno sitä seurannut ollenkaan. Siis sehän tulee jostain Yrjö-kanavalta, mistä se tulee sen kanavaakaan kohtaan. Siinä se monesti on, että kun yksin pitäisi puhua ison porukan eestä, mitkä muut puhuu muusta, niin se on aina vaikea monelle ihmiselle. Niin. Mutta siis sillä tavallaan niin kuin se, että vaikka sitten en mä nyt tiedä ketään tietenkään seuraamasta, katsohan mä niin kuin futiksen EM:ää ja MM:ää näitä ja kaikkea muutakin urheilua katon ihan ainakin vaimon mielestä ihan liikaakin, mutta ja muutakin elämää seuraa, mutta se, että sitten niin kuin mitä tavallaan niin kuin markkinoida ulospäin, että puhutaankin vaan sitten siitä niin kuin omasta jutusta. Niin. Et tietenkin sekin, että joku niin kuin maksaa lipun ja menee kattoon niin kuin tavallaan kilpailevaa lajia. Niin.
Ja sitten taas ei lähde katsoa esimerkiksi ilmaisiksi, vaikka omalla paikkakunnilla olisi vaikka joku kisa. Tai ajattelet vaikka jonkun SM-liigapelitkin, niin nekin on aika kova taso niin yleensä. No, suurin osa pelaa aina yhtä aikaa, että siinä on tietysti tämmöinen. Mutta kuitenkin, niin kyllä sekin niin kertoo, että ei sit kuitenkaan niin oikeasti se, koska kyllähän nekin, jotka katsoo, suurin osa niistä, jotka käy katsomassa esimerkiksi noita PDC-turnauksia, kyllähän nekin on itse pelaa jollain tasolla. Mutta tässä on sitten monesti se, että ihmisiä on niin erilaisilla lähtökohdilla lajissakin. Että osa voi olla, että se onkin iso juttu, vaan se viikkokisa, että se sosiaalisoiminen. Mm. Ei niinkään välttämättä se, että seurataan tai tiedetään pelaajia. Sitten on semmosia, mitkä on tosi surkeat heittäjiä, mutta ne seuraa tosi paljon, osoittamatta nyt ketään. Näitä on niin erilaisia lähtökohtia, että kyllä me niin voin sitä pölistä, ja olen puhunutkin monelle, että olen heittänyt. Jos jossain baarissa joskus ollut taulukon käynyt muutamalla, niin kyllä me sinne on ihmiset taluttanut, että nyt kokeilet, että se olet kuin messinkitika. Mutta yleensä heittotyyli on ollut vapaa ja osumistarkkuus heikohko. Ihmiset ovat, että niin erilaisia lähtökohtia, millä ihmiset menee. Oli hauska yksityiskohta, mulle soitti joku myyntityökki, tarjosi IV-kanavin puhdistusta, ja se sanoi, että hän voisi laittaa tarjouksen, että onko sun sähköpostiosoitetta, niin mä annan sitten, kun mulla on se darts.fi, mitä mä käytän niin kuin lähes tulkoon kaikkeen mahdolliseen, niin annoin sen, niin sitten se heti tarrasi siihen. Ai darts, tähänkin silloin, kun hän oli nuori, tämä kuulosti vähän, no ei nyt kauhean vanhalta, mutta kumminkin meitä vanhemmalta, niin että hänkin nuoruudessaan joskus, että hän muisti, niin että kyllä sitä heiteltiin baarissa. Niin. Ja sitten mä sanoin, että no joo, että mä oon niinku teen niinku omaa joukkueen johtajana ja muuta ollut, niin se heti kysyi, ajuuko siinä joku maajoukkue? Niin, no ehkä tämä on just tämä, että kun pian kaveripiiri, mikä harrastaa keskenään, heittelee saunailuus vähän baariskanakkeen, ei ne välttämättä tiedä mistään isommasta. Ei niin, että se tulee just usein, että ootko sä käynyt ulkomailla niin kuin dartsin takia? No, suomalaisen ulkomailla. Australiassa, Jenkeis ja näin päin pois. Ai jaa, onko siinä ihan tämmöistä toimintaa? Mutta tämä sitten on ehkä just siitä, kun sitä tietoa ei ole silleen, niin. Vaikka onhan tuo nyt www.darts.fi on aika sellainen, suhteellisen yksinkertainenkin. Ulkomaalta jos haet, niin saat paljon vanhustenhuoltoon liittyvää asiaa tällä dartsilla. Mutta siis ei, sehän nyt on sitten taas, niinku, eihän sitä kukaan löydä, jos et se niinku, eihän sitä kukaan hae, jos se ei niinku tiedä, että laji on niinku, millainen se laji on. Niin, ei edes kiinnosta hakea. Niin. Että se on niinku sitten vasta. Ja sielläkään nyt ei niin kuin sä oot monta kertaa kritisoinut, niin välttämättä nyt niille uusille ihmisille on niin kuin ihan... Ja jos ajatellaan, vaikka historiaa, mitä siellä on, niin se on aika tyhjä. Joo. Ollut jo pari vuotta kyselystä huolimatta. Joo. Lisää sähköpostia on kohta tulossa. Joo, katsotaan. Jees. Mutta tämmöistä, että semmoista niin kuin pientä ei tässä niin kuin kukaan pyydä ketään... Niin Lakaation kanssa. Puhutaan aina siitä, että pitäisi kirjoittaa lehtiä tai olla esillä. No okei, se on hienoa sekin, jos joku tekee sitä, mutta ne on kuitenkin harvat, jotka siihen pystyy. Mutta se, että juttelee kaverille vaan vaikka... Ohi mennään. Niin, sillä lailla, että siinä samassa small talkissa, kun puhutaan siitä, että kuka oli jotain hassua. Niin, tai minusta oli linnanjuhlan puvut tai jotain tämmöistä, niin siinä sitten, että niin, että pojat lähtee Lontooseen ja sitten ne menee tonne ja maajoukkoja meni näin ja ei sitten tarvitse mitenkään tukuttaa, kun niin. Vaan sanoo, sehän on, jos toinen henkilö kertoo sulle kiinnostavista urheiluutisista, niin sulla on sellainen oikeus kertoa omista kiinnostavista urheiluutisista, mitkä voi olla sitten erilaisia. Ja sitten kun joku puhuu SM-liigasta, niin pitää aina korjata, että on vain yksi SM-liiga. ei ole mitään muuta SM-liigaa. Niin kaikki muut on jäljitelty. Niin, toi on hyvä keskustelutappaja. Niin. Mikä liiga? Niin, yksi alkuperäinen. Jees, mutta ei mitään, tämmöinen tähän ja... Muistetaan nyt alkaa nämä, heti tällä viikolla alkaa nämä MM-kisat, niin ainakin katsotaan niitä. Toivon mukaan. Jees, ei muuta kuin moi.